La la la, la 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 la. Jarmoli Tokko, Jarmoli tule tänne. Mie Tokko tuun. Tokko nyt on aika. Tokko mikä aika, ruoka-aikako? Tokko nyt on hunttausaika, että saadaan päivällistä illalliseksi. Hunttaus, kyllä se minulle Tokko passaa. Väittäpä siinä, nyt aletaan hunttaamaan Tokko. Ootko varma, että saadaan lihaa illallista? Eilen illalla oli salaattia. Älä nyt yritä, minä yritän koko ajan. Minä olin ihan raivona. Minähän tässä koko ajan tähtään. Purista persettä, Tokko. Tokko nyt taas napsahtaa. Nyt taas tulee illallista.